kaikki. Mä kerron tässä videossa vähän, että mitä kaikkia videoita mä tuun tekemään. Eli tässä videossa mä kerron, mitä kaikki videot mulla on tulossa. Eli mulla on ainakin tulossa My Day, postit, tiedotusasioita, kuulumisia ja sitten kaikkia muita kivoja. Anteeksi. No välissä. Nyt joo. Eli semmoista videoita mulla olisi tulossa. Juu, eli semmoisia videoita mulla on tulossa ja sitten ottakaa mä laitan lasit päähän, mä en pysty. Joo. Näin. Eli anteeksi, en voi mitään. Sitten tulee noita ostosvideoita ja sitten tulee kaikki nenäkoru tai jotain niin. Sitten kun mä rupean käymään kunnolla tallilla, niin mä sitten rupeen sieltä tekemään kans videoita. Mä esittelen teille ne hevoset. Juu. Mut joo. Ei mulla muuta. Nähdään.